Moi kaikille! Tässä tosiaan jaan näyttöäni, jotta näette mitä tapahtuu. Täällä olisi ideana tällä videolla näyttää teille, että miten tätä linkitetään muuta työtila Power BI:hin. Ketä tämä video siis aika lailla koskee tällä hetkellä, nautushetkellä on se, että on Tredun YTO-verkko-opettaja, joka opettaa Tredun pakollisia YTO-kursseja verkossa. Jos et tunnista itsesi tästä kuvauksesta, niin välttämättä video ei tällä hetkellä koske sinua, mutta suosittelen tätä katsomaan ja hyödyntämään näitä tietoja omassa tekemisessäsi, jos niin hyväksi näet. Tämä linkitys, miksi se pitäisi tehdä ja mitä se tarkoittaa, on siis sitä, että meillä on Tredossa, tässä on Osaavan Tredun artikkeli näkyvissä teille, jossa kerrotaan, jos on ihan ohje tästä linkityksestä, voitte palata myös siihen aina, jos tämä video ei palvele teitä kauhean hyvin. Mutta Tredossa on käynnissä OK:n rahoittamia projekteja, joiden avulla kehitetään Tredun tiedolla ohjaamista, eli lisätään tietoa eri niin opiskelijoista ja opiskelusta ohjaavalle taholle, ja sitten me saadaan sitä kautta parempaa ja tehokkaampaa ohjaamista. Ja meillä on tosiaan se, että muuten kurssien edistymisen seurannan linkittäminen Power BI-palveluun olisi tässä se, mitä me haetaan, että se, että meillä on Moodlessa kurssin edistymisen seuranta, niin se kertoo kurssissa usein paljon. Näytän teille esimerkin omasta verkkokurssistani. Mulla on tämä työelämässä toimimisen verkkokurssi, Atte Vallinen nimetty. Ja sieltä sitten löytyy, tosiaan meikäläisellä on edistymisen seurantaa näkyvissä kurssilla, ja mulla on useampikin näitä palkkeja, mutta tämä tieto siirtyy sillä linkityksellä sinne Power BI-palvelun näkyviin. Et oma opettaja näkee esimerkiksi, että okei, että opiskelijani Atte Vallinen siellä on suorittanut tietyn määrän näitä opintoja, vaikkapa yhdessä osa-alueesta kaikki, ja sitten osasta osa-alueesta vaikka vain puolet tai osan. Ja tämä sitten auttaa ohjaamaan opiskelijaa, oma opettaja ja opot ja erityisopettaja vastaavat voi keskustella ja ohjata opiskelijaa paremmin opinnoissa, jos nähdään vaikka, että opiskelija ei ole tehnyt yhtään mitään kurssialueella, niin se näkyy suoraan siinä palvelussa, kun se linkitys tapahtuu. Mutta jotta voit linkittää sen pakollisen YTO-kurssin verkkototeutuksen tuonne Power BI:hin, niin sinulla olla edistymisen seurata päällä. Voit esimerkiksi tuolta kurssin muokkaustilan ja täältä otat lisää lohko, niin voit lisätä sieltä edistymisen seurannan palkin itsellesi, jos haluat. Mutta itse kun olen lisännyt, niin voidaan mennä sillä, että ne on täällä näkyvissä. Ja miten tästä, jos sulla on tämä kurssialue edistymisen seuranta päällä, ja meillä se edistymisen seuranta semmoisena, että se kuvaa kurssin suorittamista. Eli mulla se vaikka näkyy suoraan se, että täällä on vaikka osaamisalueessa on osaamishankkeen tehtäviä, sitten on näyttötehtävät, näkyy täällä erikseen. Mutta jos sun aktiviteettisuoritus edistymisen seurannassa ei kuvaa se suorittamista, niin kannattaa kehittää sitä kurssia siihen suuntaan, että tietoa välittyy sille opiskelijalle. No yleisestikin on hyödyllistä, mutta myös just se, että Power BI:ssä ohjaaja näkee, opiskelija ohjaava opettaja tai taho näkee, että miten tämä kurssi etenee. Se saa semmoista tarkkaa hyödyllistä tietoa siitä edistymisen seurannan kautta. Ja miten tämä sitten tehdään, tämä linkitys, niin mennään kurssiasetuksiin. Ja täällä menette ihan alas. Näin. Ja siellä on lisäkentät kohta. Ja sitten täällä näkyy tutkinnon osa, YTTT, lukee siinä. Olette miettiä, mikä tämä kirjan lukema on, niin se on meidän Koski-tietovarannosta virallinen koodi, jonka avulla, kun on tietty oikea koodi, niin sitten tämä Koski-tieto, kun Moodle ja Power BI muodostaa oikean yhteyden. Näitä siis teille esimerkiksi täältä löytyy tosiaan tästä Osaavan Tredun ohjeesta löytyy tämä Koski-koodi, löytyy sekä ammatillisista kursseista että YTOista. Ja YTOissa tosiaan ohjeena on, että pakollisia kursseja ainoastaan linkitetään. Ja täältähän löytyy näitä jonkin verran, niin tunnistatte oikean kurssin siitä, että siellä lukee käytössä YTOt. Että se on se, mikä on sillä hetkellä käytössä. Täällä on myös vanhemman OPSin mukaisia kursseja ja muita. Älkää niistä välittäkö. Ainoastaan katsotte, että mitä haluatte linkittää, on sitten fysikaalis-kemialliset ilmiöt tai
viestintää ja vuorovaikutusmerkillä Suomi tai sitten vaikkapa työelämässä toimiminen. Niin sitten kun lukee käytössä YTOT, niin tiedätte, että okei, tämä on oikea kurssi. Ja sitten sieltä voitte katsoa sen oman koodinne, eli jos täältä vaikka katsotaan fysikaalisen kemiallisen ilmiöiden soveltaminen, MLFK, vähän niin kuin matematiikan fysiikka ja kemia, niin sitten se rimpsu laitetaan sitten siihen kurssiin. Esimerkiksi tällä hetkellä, kun mulla on työelämästoimisen kurssi menossa, siihen pitäisi saada linkki, niin mä katson täältä, että okei, työelämässä toimiminen. Käytössä YTOT, hyvä. Eli YTTT. Ja sitten se otetaan tuolta, ja mä oon nokkelainen poikana ja laittanutkin sen tonne, että se on linkitys on tapahtunut. Sitten lukee YTTT, se lukee toi, missä vaan Tallinnaa näytä, niin linkitys on tapahtunut. Mitä muuta tarvitsette tehdä, ja tämä ei vaikuta teidän kurssiin mitenkään haitallisesti, mutta se vaan lisää tietoa sitten sen Power BI:n käyttäjille. Me nyt verkkokurssiopettajat emme sitä näkymää liiemmin käytä, mutta tiedätte vaan, että se vähentää työmäärää, koska se niin kuin meillä kaikilla, koska tietoa välittyy sinne ohjaavalla taholla opiskelijan kommelluksista ja toiminnasta kurssialueella. Toivoisin, että jokainen teistä linkittäisi oman kurssinsa nyt ja tulevaisuudessa tuonne Power BI:hin, että se toimisi tämä tiedon välittyminen sinne ohjaavalle taholle. Ja ottakaa mielellään yhteyttä esimerkiksi Teamsissa tai Vilmassa tai sähköpostilla, jos teillä on mitään kysyttävää tästä Power BI-linkityksestä. Ja muistakaa, että tosiaan pakolliset kurssit, YTO-kurssit, verkkokurssit. Olen linkittänyt myös omia kursseja, kun näissä mun kursseissa hyvin paljon näkyy edellisen seurantaa, että mitä haittaa siitä ei ole. Voitte myös itse tehdä se, jos haluatte. Jos edellisen seuranta kuvaa hyvin kurssisuoritusta ja ei jaksatte nähdä vaivaa, niin voitte linkittää saman tien kaikki kurssinne sinne, että ei se mitään ongelmaa. Se näkyy ainoastaan opiskelijalla, kun hän on valinnut, hän on tietyllä kurssialueella, niin sitten näkyy hänen kurssialueen tämä teidän Moodle-kurssi, niin se tietty kurssialue näkyy siellä sitten sen Power BI:ssä. Ja mullakin se näkyy myös suoraan toi kurssialueen nimi siellä, vaikka mulla näkyy se, että työelämässä toimimisen verkkokurssi kautta Atte Vallinen näkyy siellä suoraan Power BI:ssä niin sen kurssialueen nimenä. Mielellään se olisi hyvä olla sitä mahdollisimman informatiivinen, se, että siinä on opettajan nimi ja se, että mikä kurssi ja mikä toteutus vaikka verkkokurssi, niin se näkyy siinä saman tien. Niin tietää sitten se ohjaava opettaja ja opiskelija, että mikähän tämä nyt oikein on. Mutta ei tässä muuta. Hyvää päivää kaikille. Kiitos kun kuuntelit.